The March of Life on Jobstin ja Charlotte Bittnerin sekä TOS-ministeriöiden aloite Tübingenistä, Saksasta. Yhdessä saksalaisten Wehrmacht-sotilaiden jälkeläisten sekä SS- ja poliisivoimien jäsenten kanssa he ovat järjestäneet muistopäiviä ja sovinnon marsseja kaikkialla Euroopassa. Tämän liikkeen alkamisen jälkeen vuonna 2007 marsseja on järjestetty 20 maassa ja yli 400 kaupungissa yhteistyössä eri kirkkojen ja kirkkokuntien kristittyjen sekä monien juutalaisyhteisöjen kanssa. Suomessa Elämänmarssi ry perustettiin 29.4.2020 ja merkittiin yhdistysrekisteriin 18.8.2020. Elämänmarssi ry järjestää kaikki Elämänmarssiin liittyvät Suomessa järjestettävät tapahtumat. No niin, hyvät ystävät, tervetuloa Elämänmarssille ja Tampereelle. Hienoa nähdä näinkin paljon sinivalkoisia lippuja liehumassa. Minun nimeni on Risto Huvila ja olen tässä seremoniamestarina ja olen tämän Elämänmarssi ry varapuheenjohtaja, samoin Suomi-Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja. Mutta meillä on tänään erittäin hieno kattaus puhujia, joilta tulemme kuulemaan kohtuullisen lyhkäisiä puheenvuoroja. Näin olemme painottaneet, että viimeistään 6 aikoihin päästäisiin lähtemään. Se oli vitsi, huono sellainen. Mutta aloitetaan Israelin valtion tervehdyksellä, jonka olemme saaneet Israelin suurlähettiläältä Hagit Ben Yaakofilta, ja luen tämän tervehdyksen tähän alkuun. Hyvät ystävät, on suuri ilo tervehtiä teitä Israelin valtion ja suurlähetystön puolesta ja kiittää arvokkaasta tuestanne maatamme ja juutalaista kansaa kohtaan. Pahoittelen, etten päässyt tällä kertaa osallistumaan tilaisuuteenne Tampereella, mutta voin vakuuttaa, että sydämessäni seison vahvasti rinnallanne. Kuten monet teistä tietävät, juutalainen uusi vuosi 5782 alkoi viime viikolla. Toivon, että tämä alkava vuosi toisi mukanaan rauhaa, terveyttä ja hyvinvointia meille kaikille. Yksi positiivinen askel kohti rauhaa ja vakautta alueellamme ovat niin sanotut Abrahamin sopimukset, Abraham Accords englanniksi, joita Israel on solminut Yhdistyneiden Arabiemirikuntien, Bahrainin, Sudanin, Bhutanin ja Marokon kanssa. Odotamme innolla, että tänä vuonna yhä useampi maa naapurustostamme voisi liittyä mukaan tähän lupaavaan prosessiin. Valitettavasti elämme kuitenkin maailmassa, jossa Israelin olemassaoloa edelleen uhataan esimerkiksi Iranin taholta.
Israel- ja juutalaisvastaisuutta esiintyy myös omissa yhteisöissämme ja kansainvälisellä areenalla. Yksi esimerkki tästä on syyskuussa YK:n rasismin vastainen konferenssi New Yorkissa, jota Israel ja useat muut maat ovat jo ilmoittaneet boikotoivansa sen avoimen antisemitistisen agendan vuoksi. Elämän marssi, jolle sain osallistua ensimmäistä kertaa viime syksynä Helsingissä, on merkittävä symbolinen osoitus siitä, miten voimme yhdessä saada äänemme kuuluviin ja puolustaa meille tärkeitä arvoja, demokratiaa ja suvaitsevaisuutta. Antisemitismiä, rasismia tai muukalaisvihaa ei tule hyväksyä missään muodossa. Eikä niille pitäisi olla sijaa millään foorumilla, ei kaduilla, mediassa, julkisessa keskustelussa, eikä myöskään internetissä. Vielä kerran lämmin kiitos kaikille Elämänmarssin osallistujille ja järjestäjille. Tukenne on meille todella tärkeä ja arvostamme kovasti ystävyyttänne ja aktiivisuuttanne. Toda raba. Kiitos. Näin siis Israelin, Suomen ja Viron suurlähettiläs Hagit Ben Yaakov. Seuraavaksi pyydän tänne mikrofonin ääreen Elämänmarssi ry:n puheenjohtajan, sydänkirurgi Kari Teittisen. Ole hyvä, Kari. Voin kertoa, että hänen lippalakissaan on Israelin lippu ja siinä lukee Israel. Aivan oikein. Kiitos, Risto. Kiitos teille kaikille, kun tulitte mukaan. Elämänmarssi ry on virallisesti rekisteröitynyt viime vuonna ja alkusysäyksen tämän yhdistyksen perustamiseen on saatu Saksasta, Tübingenin kaupungista, jossa Job Spitner vuonna 2007 aloitti elämänmarssit. Ja elämänmarssilla me julistamme elämää, ei kuolemaa. Tietän, että varmaan, että toisen maailmansodan aikana, kun juutalaisia holokaustissa oli tuhottu mielenmäärin järkyttävällä tavalla, niin loppuvaiheessa ennen Saksan häviämistä, antautumista, juutalaisia pakotettiin kuolemanmarssille. Vähissä vaatteissa ilman kenkiä lumihankeen jäi monta juutalaista. Me haluamme kunnioittaa heidän muistoaan, antaa holokaustin uhreille äänen ja sekä elossa olevia kunnioittaa ja kaikin tavoin yrittää auttaa. Sen lisäksi, niin kuin tuossa plakaatissa on, me taistelemme antisemitismia vastaan ja Israelin puolesta. Eli emme halua vaieta. Ja en pidä sen pidempää puhetta kuin päätän Albert Einsteinin lausuun, tällaisen sanontaan. Maailma on aivan liian vaarallinen paikka elää, ei niiden ihmisten vuoksi, jotka tekevät pahaa, vaan ihmisten, jotka seisovat vieressä ja antavat sen tapahtua. Kiitos, että olet mukana. Kiitoksia, Kari. Ja sitten menemme eteenpäin tässä. Toisen mikrofonin kaappasi meidän tamperelainen supermiehemme. No niin, Olavi. Nyt mä unohdin heti sun sukunimen. Raja Halme. Se on tärkeää, että hän muistaa sen. Ja Olavi on ollut viime keväästä asti Elämänmarssi ry:n hallituksessa ja myös aikaisemmin ollut järjestämässä 2 vuotta sitten Tampereen edellistä Elämänmarssia. Mikä sinut, Olavi, toi mukaan tähän Elämänmarssin kuvioon? No se oli oikeastaan se, että mua pyydettiin avuksi tekemään nettisivuja ja Facebook-päivityksiä ja sillä se alkoi. Joo. No miksi muuten? Siis se, että pitikö sinua pyytää? Eikö sulla ole vähän, mä tiedän sun taustoista. Nyt tää vähän kiertää, että ollaanko me liian edessä näiden mikrofonin? Joo. Joo. Sä oot kuitenkin ollut Israel-asioissa jo pidempään mukana ja ymmärsinkö oikein, että olet käynnistänyt aika merkittävän Facebook-sivuston? No joo, kun aikoinaan menin Facebookiin, niin koin selvästi, että
Jumala näytti mulle, että mun täytyy pitää Israelia yllä Facebookissa. Ja silloin mä perustin tämmöisen kuin rokousryhmä Israelin puolesta, Prayer Group for Israel. Ja silloin en kuvitellut, että jossain vaiheessa siellä on yli 4500 jäsentä. Ja nyt siis on? Joo, nyt on yli 4500. Nyt on pakko kysyä, että onko joku teistä vielä tuon ryhmän ulkopuolella Facebookissa? Hyvänen aika. Nyt on aika liittyä rukousryhmä Israelin puolesta semmoiseen Facebook-sivustoon. Nimittäin siellä on paljon tärkeää tietoa. Muun muassa siellä oli tietoa tästä marssista. No miten nämä järjestelyt nyt sitten sujuivat sinun mielestäsi verrattuna 2 vuoden takaisin? No 2 vuotta sitten mulla ei niin hirveästi, mä olin vähän siellä taka-alalla, että mulla ei ollut silloin oikeastaan niin hirveästi muuta kuin näitä nettipäivityksiä ja tämmöisiä tein. Että nyt on ollut enemmän tässä käytännön työssä mukana. No niin. Mehän kohtasimme tässä, ajauduimme ongelmiin poliisin kanssa, täytyy myöntää. Nimittäin he eivät sallineet, että olisimme marssineet koko Hämeenkadun pituudelta tuolta Aleksanterin kirkolta. Koska Tampereelle on kuulemma nyt tullut semmoinen erityinen ihme kuin raitiovaunu. Ja tämä raitiovaunuliikenne esti meidän marssimme. Se oli meille pettymys ja ei kuitenkaan mikään suuri, me kestämme ja pystymme elämään sen kanssa. Sen verran sanon vaan, että Helsingissä 2 vuotta sitten kesäkuussa, kun järjestimme marssin, niin pysäytimme koko keskustan liikenteen noin 45 minuutiksi. Marssimme Eduskuntatalolta Mannerheimin tietä ja sieltä sitten Etelä-Esplanadia Tähtitorninmäelle. Että Helsingissä on paljon joustavammat poliisit kuin täällä Tampereella. Mutta meillä oli parempi juttu, mitä me alun pitäen suunniteltiin, että me mennään pyörätietä pitkin. Ja nyt päästiin kuitenkin menen katua pitkin. Joo, ja tunneleita pitkin. Hyvä. Kiitos Olavi siitä, että olet täällä Tampereella meidän miehemme ja olet ollut rakentamassa tätä hanketta ja jatketaan samaan malliin. Kiitos. Sen voi luovuttaa vaikka meidän seuraavalle tamperelaiselle. Kiitos Olavi. Tampere on erinomainen paikka, näin olen ymmärtänyt. Enkä vähiten sen takia, että minä olen syntynyt täällä. Meidän seuraava puhujamme on syntynyt Kuopiossa nimittäin. Mutta olet sitten Kuopiosta paennut tänne Pirkanmaan suuntaan ja Tampereelle. Ja hyvät ystävät, toivotetaan tervetulleeksi kansanedustaja Sari Tanus. Ja vielä ennen kuin saat aloittaa puheenvuoron, niin haluan kiittää sinua julkisesti siitä. Olit toukokuussa MTVn aamuohjelmassa tyylikkäästi keskustelemassa toisen tamperelaisen kanssa, Anna Kontulan kanssa, Israelin tilanteesta ja Gazan tilanteesta, ja selviydyt todella loistavasti tuosta aamun keskustelusta. Kiitos siitä ja ole hyvä. Kerro, mitä sinulla on asia. Kiitos. Kiitos paljon Risto noista kauniista sanoista, kannustavista sellaisista, ja lämmin kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Hyvät ystävät, rakkaat Israelin ystävät, tamperelaisena kansanedustajana tuntuu todella hienolta nähdä, että näin moni teistä on lähtenyt liikkeelle, tullut tänne paikalle puolustamaan demokraattisia arvoja. Kiitos, kun olette lähteneet liikkeelle elämänmarssille antisemitismiä vastaan Israelin puolesta. Ihmisoikeudet, jakamaton ihmisarvo, rauha ja mahdollisuus hyvinvointiin kuuluvat aivan kaikille. Tuon ihmisarvon ehdottomuuden oivaltaminen on ihmisoikeuksien ja niiden kunnioittamisen perustana. Vain sellaiset yhteiskunnat, joissa aidosti kunnioitetaan elämää, voivat menestyä. Itselleni lainsäätäjänä, lääkärinä ja kristittynä jakamattoman ihmisarvon, ihmisoikeuksien ja demokraattisten yhteiskuntajärjestelmien puolustaminen on aivan keskeistä. Viime vuonna tuli kuluneeksi 70 vuotta Suomen ja Israelin välisten diplomaattisuhteiden solmimisesta.
On arvokasta, että Suomen ja Israelin suhteet ovat pääsääntöisesti hyvät niin politiikan, talouden, taiteen, tieteen, kulttuurin ja turismin kuin kansalaisten välisten yhteyksienkin saralla. Tosin mielestäni suhteet voisivat olla nykyistä paljon tiiviimmätkin, ja monissa tilanteissa Israelia demokraattista toimintaa selkeästi tukevat. Muulla maailmalla on paljonkin opittavaa pienestä Israelista. Viime aikoina Israel on ollut otsikoissa koronarokottamisen ehdottomana kärkimaana. Israel aloitti ensimmäiset rokotukset jo joulukuussa 2020, kun meillä Suomessa vielä kuultiin lausuntoja siitä, ettei korona olisi lainkaan vaarallinen. Israelilla on myös vahva kansanterveysinfrastruktuuri. Ja vaikka Israelissa kärsitään jälleen suurista tartuntaluvuista, kertoo se, että maa on rokotekattavuudessa maailman kärkeä, jotain erityistä heidän toimintatavoistaan. Ihmettelen syvästi sitä, että Israelin laajempaa merkitystä Lähi-idän ja maailman vakaudelle ei ymmärretä. Mielestäni Suomen ja koko kansainvälisen yhteisön tulisi olla nykyistä vahvempi ihmisoikeuksien puolustaja ja antisemitismin vastustaja. Suomen ulkopolitiikan keskeisten toimijoiden olisi viisasta pidättäytyä puolueellisista, Israelia vastaan nousevista kannanotoista ja pyrkiä diplomatiaan sekä sanoissa että teoissa. Kansainvälisen yhteisön heikkoudet näkyvät selkeästi Lähi-idän konfliktissa. Yhdistyneet kansakunnat, Euroopan unioni ja muut toimijat tuomitsevat nopeasti yhden maan, Israelin toimet, mutta ummistavat silmänsä vastapuolen ja esimerkiksi Kiinan, Iranin tai Saudi-Arabian ihmisoikeusrikkomuksista. Se on antisemitismiä. Toukokuussa Hamas ja muut terrorijärjestöt ampuivat yli 4000 rakettia ja ohjusta Israelin siviiliasutuksiin. Vain Israelin vastatoimet tuomittiin laajalti poliittisten päättäjien ja median toimesta. Sitten myöhemmin kesällä levottomuudet puolin ja toisin jatkuivat, kun Israel vastasi Gazasta lähetettyihin tulipaloja aiheuttaviin palloihin ilmaiskuilla, niin kuin muistamme nuo kesän tapahtumat. Israel on Lähi-idän ainut demokratia. Se on demokratialtaan ja poliittiselta järjestelmältään lähimpänä länsimaita kuin mikään muu alueen valtioista. Maassa vallitsee vapaus, jota ei muslimimaissa valitettavasti ole, etenkään naisilla. Antisemitismi on valitettavasti voimissaan edelleen. Näin totesi YK:n pääsihteerikin hiljattain. Ja nyt on myös viitteitä siitä, että COVID-19-pandemia on lisännyt entisestään uusnatsismia ja antisemitismiä ja aiheuttanut esimerkiksi antisemitististen salaliittoteorioiden yleistymisen sosiaalisen median alustoilla. Entä mitä tapahtuu koulumaailmassa? EU:n komission kesäkuussa julkaistu selvitys vahvisti todeksi tiedot siitä, että palestiinalaishallinnon käyttämät oppimateriaalit sisältävät juutalaisvastaisia viestejä, rohkaisevat väkivaltaan siviilejä kohtaan, ihannoivat terrorismia, rohkaisevat jihadismiin ja marttiuriuteen, kiistävät Israelin valtion oikeuden olemassaoloon ja suhtautuvat kriittisesti rauhanprosessiin. Tällaista siis opetetaan alueen kouluissa lapsille ja nuorille. Vaikka palestiinalaishallinnon opetussektorin kehittämiseen on käytetty miljoonia EU-rahaa, ei oppimateriaalista ole saatu väkivaltaan yllyttävää sisältöä karsittua, eikä avustukseen ole tähän asti kytketty ehdollisuutta. Tähän tulee saada muutos. Antisemitismiä ei kitketä, eikä rauhaa, ihmisarvon ja ihmisoikeuksien kunnioitusta rakenneta terrorismia ihannoimalla eikä väkivaltaan rohkaisemalla.
Palestiinalaishallinnon koulujärjestelmän tulee täyttää Unescon standardit rauhan, suvaitsevaisuuden ja rinnakkaiselon tukemiseksi. Hyvät ystävät, meidät on kutsuttu juuri tähän aikaan kantamaan vastuuta. Tietämättömyys holokaustista ja sen hirveyksiä koskien on sekä vaarallista että todellista. Siksi meidän on aina uudestaan ja uudestaan muistutettava tosiseikoista ja kerrottava niistä myös seuraaville sukupolville. Muutoin aiheutuu tuhoisia seurauksia yksilöille ja yhteisöille. Hyvät Israelin ystävät, monet teistä muistatte myös rukoilla omaisuuskansan ja kaikkien Israelissa asuvien puolesta. Lämmin kiitos siitä. Raamattu haastaa meitä myös siunaamaan. Teille on opetettu, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa vainojienne puolesta, jotta olisitte taivaallisen isänne lapsia. Näin Matteuksen mukaan. Tässä meillä on varmasti parannettavaa ja opeteltavaa. Yksi parhaista asioista, mitä voimme tehdä Israelissa ja sen ympärillä Lähi-idässä asuvien ihmisten hyväksi, niin juutalaisten kuin arabien, ja kuuluivatpa he mihin tahansa kansaan, on rukoilla heidän, Israelin ja koko alueen puolesta. Anteeksiantoon, rakastamiseen ja rinnakkaiseloon tarvitaan paljon. Ja tässä aivan viimeksi haluan myös kiittää ja pyydän, että jatkatte esirukousta myös meidän Suomen päättäjien puolesta. Viisautta, voimia ja rohkeutta tarvitaan monissa tilanteissa ihmisoikeuksien ja sananvapauden puolesta, antisemitismiä vastaan ja Israelin puolesta toimiessa. Ja ystävät, iso kiitos siitä, kun olette aktiivisia ja toimitte. Kiitos, kun jälleen kerran järjestitte myös tämän elämän marssin antisemitismiä vastaan Israelin puolesta. Kiitos, kun toimitte ja kiitos, kun myös rukoilette. Ja haluan toivottaa teille viisautta, voimia ja siunausta aivan teille jokaiselle ja kaikkiin toimiin. Kiitos. Tärkeä puheenvuoro. Ja siunausta sinun työllesi siellä eduskunnassa ja pidetään lippu korkealla. Jatkamme tamperelaisella voimalla ja seuraavaksi pyydän tänne Ilkka Vakkurin. Tervetuloa. Kiitoksia. Ilkka Vakkuri on Israelin ystävät ry:n toiminnanjohtaja. Ja tiesittekö sitä, että Israelin ystävät ry on Suomen vanhin Israelin ystävyysjärjestö? Se on perustettu vuonna 1908. Et ilmeisesti aivan alkuvaiheesta alkaen ole ollut toiminnanjohtaja. Hengessä mukana. Hengessä mukana. Ole hyvä, Ilkka. Joo, kiitos oikein paljon. Yhdysvallathan on Israelin suuri tukija ja sieltä tulee myöskin näitä salaliittoteorioita. Ja mä luulen, että kuitenkin tänään me voimme olla ihan huoleti, että Ristolla ja Bidenilla ei ole salaliitto, että he unohtavat ihmisten nimiä. Mutta me muistamme, että Israelin nimeä meidän ei tule unohtaa. En vaieta voi, sanoo Raamattukin. Kysymys on hyvinkin vakava. Te tiedätte, että Suomi maana on kokenut suurten valtojen tai puristuksessa oloa. Meillä on tuommoinen naapurin karhu tuolla, jota eihän me halua ärsyttää. Ja aikanaan eräs, oliko se ulkoministeri sanoi vai oliko se puolustusministeri, taisi olla puolustusministeri, sanoi, että meidän turvallisuusuhka on Venäjä, Venäjä, Venäjä. Nyt kuulemma pääesikunnan kenraalit ovat ainakin leikkimielellä sanoneet, että se on Ruotsi, Ruotsi, Ruotsi. Nimittäin kun Ruotsi ei huolehdi tuosta puolustuksestaan kunnolla, niin jos Suomi taas joutuu Ruotsin kuninkaan puolustamaan Ruotsin kuningaskuntaa, niin sinnehän meillä menee voimavarat ja joukot.
Mutta Israel ei aio luovuttaa sitä, mistä se pitää kiinni, eli sitä, että Israelin valtio on juutalaisvaltio ja sellaisena se pysyy. Israel ei horju tästä kysymyksestä, ja itse asiassa nykyaikainen antisemitismi, se taitaa kohdistua ennen kaikkea juuri Israelin valtioon. Toki yksittäisiä antisemitistisiä ilmiöitä on olemassa muutenkin, mutta se kuitenkin tuntuu tähtäävän siihen, että Israel saataisiin pois sieltä Lähi-idän kartalta, ja olette nähneet varmaan sellaisia karttojakin, joista se on jo poistettu. Onneksi ne eivät vielä ole ainakaan Suomessa virallisia. Mutta minun seuraava vieraani, hän varasi Finnairilta liput, niin siellä ei ollut Israelia valittavana, vaan Palestiina. Ja hän lähetti terveisiä, että onpas aikamoinen juttu. Justiinsa pari päivää sitten hän valitsi. En tiedä, mistä on kysymys, mutta otetaan selvä. Mutta rakkaat ystävät, jos me ajattelemme sitä, että juutalainen kansa on ajettu historian aikana monta kertaa ahtaalle. Nyt juutalainen kansa ei voi perääntyä. Siinä on se hyvä puoli. Eli siellä on meri vastassa, toisella puolella Välimeri ja toisella puolella vihamielisiä näitä arabivaltioita. Joidenkin kanssa ollaan vähän paremmissa väleissä. Mutta Israelin on huolehdittava sen puolustuksesta kaikilla eri keinoin. Ja yksi asia on myöskin se, että Israelin näkemykset tulisivat esille. Israel kyllä on sotilaallisesti vahva, mutta tällä hetkellä Israelissa on aivan uudenlainen uhka, ainakin niin mulle on vakuutettu. Ja se on se, että Israelin arabit osallistuvat näihin mellakoihin tai joka tapauksessa suhtautuvat Israeliin negatiivisesti. Eli itse asiassa Israelin valtion olemassaoloon kytkeytyy nyt niin raamatullisia asioita kuin myöskin ihan, jos ajatellaan koko maailman politiikkaa. Jos Israel antaa siellä periksi, niin Lähi-idän politiikka on sellaista, että sitten siellä tapahtuu todella hirvittäviä asioita. Siellä on Iran, jolla on mahdollisuus ehkä lähivuosina saada ydinase. Luin justiinsa, kun tämä Leo Meller sanoi, että 7 päivän kuluttua Iran saa ydinase ja sitten on 7 vuotta. Niin onko se sitten ennuste, että pian tulisi? Se on vakava kysymys ja Israel joutuu jatkuvasti tarkkailemaan nimenomaan tällaisia asioita. Kanadan oikeusministeri luokitteli Israelin valtion vastustamisen antisemitistiksi tällaisin kriteerein. 1. Israel ja juutalaisen kansan tuhoa toivotaan. 2. Juutalaisten itsemääräämisoikeus ja Israelin oikeusvaltiona kiistetään ja Israelin yhdistetään maailman pahuus. 3. Israel linnastetaan natseihin. 4. Israel määritellään petolliseksi islamin viholliseksi. 5. Israel määritellään pahaksi kulttuurisesta näkökulmasta. 6. Israel halutaan eristää taloudellisesti. 7. Holokausti kiistetään. 8. Israelin kohdistuva rasistinen terrori hyväksytään. 9. Israelille ei anneta tasa-arvoista kohtelua kansainvälisen oikeuden näkökulmasta. Nämä on vakavia asioita. Kysymys on loppujen lopuksi siitä, että jos Israelin kohdalla luovutaan siitä, mikä on oikein, niin kuin Suomessakin oli, että mikä on oikein ja kohtuullista, niin jos Israelia kohtaan ruvetaan kansakuntana suhtautumaan sillä tavalla puolueellisesti, kuin tällä hetkellä nyt näyttää olevan, ja ajatelkaa, jos jonakin päivänä vaikka YK saa niin paljon valtaa, että se pystyy päättämään, niin te näette, mitä siitä seuraa. YK:n päätöksissä ja
käsittelyissä Israel on ollut yleensä aina se vika, jonka kimppuun käydään. Sen takia meidän tulee pysyä Israelin rinnalla ja luottaa siihen, että Israel huolehtii siitä, että se pysyy juutalaisena valtiona ja pysyy itsenäisenä ja odottaa sitten sitä kuningaskuntaa, kun Jumala sen sitten järjestää. Tällaista työtä me saamme tehdä. Kiitos Herralle. Kiitos Ilkka Vakkuri, ja pysymme edelleen Pirkanmaalla. Varpu Haavisto. JAPS Finland. Young Adults for Peace, Justice and Solidarity in the Middle East. Eli JAPS tarkoittaa suomeksi, että nuoret aikuiset rauhan ja oikeudenmukaisuuden ja solidaarisuuden puolesta Lähi-idässä. Varpu Haavisto on yksi tämän ajan eturivin vaikuttajia, kirjallisia vaikuttajia ja nuorisovaikuttajia suomalaisessa Israel-ystävyydessä. Ja jos nyt katselette sinne naapuria, ja jos huomaatte, että hän on alle 50-vuotias, niin onnitelkaa häntä, että hän on tullut paikalle. Onnitelkaa myös niitä yli 50-vuotiaita, koska meitä on täällä paljon. Mutta ystävät, se työ, mitä Varpu tekee, mitä monissa Israel-järjestöissä myös tehdään tai on ajateltu tehtävän, on se haaste, että missä Suomen nuoret Israelin ystävät ovat. Ja itse asiassa tästä, Varpu, varmaan saamme sinulta kuulla joitakin ajatuksia ja ehkä jotain muutakin. Varpu on, kun mainitsin näistä kirjallisista töistä, Varpu on avainhenkilö, kun Israel-ystävyystoimikunta, johon kuuluu noin 20 suomalaista Israel-ystävyysjärjestöä, kun se on lähettänyt erilaisia vetoomuksia valtiojohdolle, viimeksi muutama viikko sitten ulkoministeri Pekka Haavistolle. Tiesittekö muuten, että Varpu Haavisto on naimisissa Pekka Haaviston kanssa? Mutta se on olemassa Pekka ja Pekka. Ja tämä ulkoministeri ei ole se Pekka. Mutta tämä ulkoministeri Pekka Haavisto sai viestin, ja ehkäpä Varpu käsittelet sitä tuossa puheessasi. Ole hyvä. Kiitos. Hyvää iltapäivää. Me ollaan kokoonnuttu tänne vastustamaan antisemitismiä ja puolustamaan Israelia. Antisemitismi on yksi vanhin tämmöisen rasistisen vihan muoto maailmassa. Niin pian kuin historiassa mainitaan Israel kansana, niin pian mainitaan jo ensimmäinen hallitsija, joka haluaa sen tuhota. Ja Israelin historia on ollut täynnä tätä, asuipa sitten Israel siellä omassa maassaan tai hajaannuksessa kansojen keskellä. Antisemitismi on tosi muuntautumiskykyinen vihan muoto. Se ei itse asiassa tarvitse rasismia perusteekseen tai kasvaakseen vaaralliseksi ilmiöksi. Jos itse asiassa antisemitismi olisi vain rasismin yksi muoto, niin me ei itse asiassa tarvittaisi tätä marssia täällä, koska toisen maailmansodan ja holokaustin jälkeen rasistiset rotuteoriat on yleensä ottaen heitetty romukoppaan. Jos tänä päivänä haluat nolata tai häväistä poliittista vastustajaa ja se vaientaa hänet, niin se on tehokkainta leimaamalla hänet rasistiksi. Ja rasismin vastaisesta taistelusta on tullut tämmöinen yleismaailmallinen ideaali. Sen takia antisemitismin vaarallisen muoto on itse asiassa se, joka pukeutuu yhteiskunnan, yhteisön ja aikakauden hyvinä pitämiin arvoihin, joka antaa ihmiselle sellaisen mahdollisuuden kokea olevansa hyvä ihminen, ajavansa rauhaa ja oikeudenmukaisuutta ja ihmisoikeuksia. YK juhlii ensi keskiviikkona New Yorkissa maailmanjärjestön rasismin vastaisen niin sanotun Durbanin prosessin 20-vuotisjuhlaa. Syyskuussa 2001 Durbanissa Etelä-Afrikassa järjestettiin maailmankonferenssi rasismin, rasistisen syrjinnän, muukalaispelon ja suvaitsemattomuuden eliminoimiseksi. Ja siitä syntyi tämmöinen Durbanin prosessi, jonka tarkoituksena on poistaa rasismi ja rasistinen syrjintä maailmassa.
Ja tämähän kuulostaa tietenkin hyvältä. Maailmanjärjestön jäsenvaltioina ja kansalaisjärjestöt kansalaisyhteiskunnan edustajina yhdessä kokoontuu yhteen vapauttamaan maailman rasismista ja rasistisesta syrjinnästä. Mutta valitettavasti me joudutaan kysymään, mistä itse asiassa on kyse tässä Durbanin prosessissa ja mitä itse asiassa tapahtui 20 vuotta sitten Durbanissa. Todellisuudessa YK:n rasismin vastainen maailmankonferenssi muuttui pahimmaksi antisemitismin esiinmarssiksi sitten holokaustin ja toisen maailmansodan. Nämä ei ole mun sanojani, vaan nämä on amerikkalaisen demokraattisen kongressiedustajan Tom Lantosin sanat. Hän kuvasi Durbanin tapahtumia tällä tavalla jälkeenpäin. Hän itse oli nuorena selvinnyt holokaustista ja muuttanut Yhdysvaltoihin. YK:n virallinen konferenssi sulki valmistelukokouksistaan vain yhden maan pois, Israelin. Viimeinen valmistelukokous pidettiin kaikkien maailman maiden joukosta Iranissa, Teheranissa, maassa, joka silloin niin kuin nytkin ilmoittaa avoimesti tavoitteekseen pyyhkiä Israel maailmankartalta. Iran itse asiassa myöskin johti sitä komiteaa Durbanissa, jonka tehtävänä oli suunnitella Durbanin prosessin toimintasuunnitelma. Ja YK:n virallinen päätöslauselma löysi kaikkien kymmenien, ehkä satojen käynnissä olevien etnisten ja alueellisten konfliktien joukosta yhden konfliktin, joka on niin kuin rasistinen konflikti Israelin ja palestiinalaisten välinen. Ja tämä kaikki tapahtui keskellä toista intifadaa, ihan ennen näkemätöntä terrorihyökkäystä Israelia vastaan, jossa lähes joka päivä Israelissa itsemurhapommittajat räjäytti ravintoloita, kauppakeskuksia, linja-autoja. Durbanissa tapahtui kuitenkin jotain myös muuta, aivan todella merkittävää, joka on muuttamassa ja muuttanut meidän maailmaa. Siellä kansalaisjärjestöt nivottiin tiukasti osaksi YK:n ihmisoikeussysteemiä. Ja sitä varten tämän YK:n virallisen kokouksen yhteydessä kokoontui tämmöinen kansalaisjärjestöfoorumi, johon osallistui yli 3000 kansalaisjärjestöä. Ja tämä YK:n rasismin vastaisen maailmankonferenssin yhteydessä kokoontunut kansalaisjärjestöfoorumi, rasismin vastainen kansalaisjärjestöfoorumi, mitä siellä tapahtui? Siellä jaettiin tuhansia Hitlerin kuvalla varustettuja flyereita, joissa toivottiin, että Hitler olisi voittanut. Siellä järjestettiin näyttely, jossa juutalaiset esitettiin koukkunokkasina verenimijöinä ja natseina. Siellä myytiin tsaarin aikaista antisemittistä tekstiä Sionin vanhinten pöytäkirjaa. Siellä niin kuin konferenssin ainoa antisemittinen tilaisuus häirittiin huutamalla. Juutalaisten järjestöjen tiedotustilaisuuden kuvaaminen estettiin huutamalla kameroihin. Juutalaisten järjestöjen ehdotukset tämän kansallisjärjestöfoorumin päätöslauselmaan antisemitismin vastaiseksi lausekkeiksi diskattiin. Ja se tehtiin Kirkkojen maailmanneuvoston aloitteesta, joka edusti siellä niin sanottua ekumeenistä ryhmää. Juutalaiset järjestöt pyysi näitä suuria ihmisoikeusjärjestöjä, jotka oli mukana, Amnesty International, Human Rights Watch, kansainvälinen ihmisoikeusliitto, äänestämään vastaan niitä antisemitistisiä päätöslauselmia, joita sinne yritettiin ujuttaa joukkoon ja laitettiinkin joukkoon, koska nämä kieltäytyivät. Tuloksena oli sitten se, että kansallisjärjestöfoorumin päätöslauselma totesi Israelin ainoaksi rasistiseksi valtioksi maailmassa. Siellä aloitettiin tämä kampanja Israelin syyttämisestä apartheidista, valheellinen kampanja, ja siellä kansallisjärjestöfoorumi asetti tavoitteekseen Israelin valtion täydellisen ja totaalisen eristämisen koko kansojen perheestä. Anne Bauerski, joka oli juutalaisten lakimiesten yhdistyksen edustajana mukana Durbanissa, kirjoitti jälkeenpäin, Durbanissa kansalaisjärjestöillä oli tuhoisa rooli. Sen jälkeen, kun ne olivat vuosien ajan vaatineet, että YK:n ihmisoikeussysteemi ottaa ne kumppaneikseen, ne eivät ottaneet vastuuta kansainvälisten ihmisoikeusstandardien tarkasta ja oikeudenmukaisesta soveltamisesta. Sen sijaan ne toitottivat uhrisuuntautunutta lähestymistapaa ihmisoikeuksien suojelussa. Tämä osoittautui tarkoittavan sitä, että oletettu uhriryhmä hallitsee vaatimuksillaan ja jengin äänekkäin, aggressiivisin ja parhaiten rahoitettu äänestää itse itsensä uhriksi. Durbanin seurauksena 20 vuoden aikana on perustettu noin 300 kansalaisjärjestöä ajamaan tätä Durbanin kansalaisjärjestöfoorumin tavoitetta eristää Israel täydellisesti kansojen perheestä ja mustamaalla tässä apartheid-syytöksellä. Ja tähän kaikkeen virtaa valtavasti rahaa nimenomaan Euroopasta, eurooppalaisilta valtioilta. Lisäksi täytyy huomata, että tämä Durbanin prosessi uhkaa yhteiskuntarauhaa muutenkin. Ihmiset jaetaan ihonvärin,
tai jonkun etnisen alkuperän tai jonkun muun ulkonaisen perusteen mukaan uhreihin ja sorrettuihin, hyvin ja pahoihin. Ja sitten tästä uhriasetelmasta käsin manipuloidaan yhteiskuntia. Kaikki vaatimukset esitetään syrjinnän täydellisestä eliminoimista lähinnä niille valtioille, jotka ottaa vastaan pakolaisia, mutta samalla ei puututa niihin ongelmiin, jotka on niissä maissa, joista pakolaisiksi täytyy lähteä. Me ollaan kansallisjärjestön verkostona vedottu Suomen ulkopoliittisen johtajalta. Suomi jättäytyisi pois koko Durbanin prosessista ja sen juhlimisesta. Rasismin vastaista taistelua ja ihmisoikeuksien edistämistä ei yksinkertaisesti voi perustaa näin valuvikaiselle prosessille, jossa oikeastaan yhdistävä tekijä on se, että maailman todelliset ongelmat lakastaan yhteisen Israel-vihan peiton alle. Tämä on se haaste, mihin tämä JAPS yrittää vastata, koska ihmisoikeusjärjestöt kalastaa nuorisoa kampuksilla ja ihmisoikeusteema tietenkin kiinnostaa nuoria, mutta he ei tiedä sitä, että tämän ihmisoikeusteeman ja rasismin vastaisuuden teeman taakse siellä piileksi tämä Durbanin prosessi, joka on antisemiittinen perustaltaan. Kiitos. Kiitos Varpo. Mulla on sulle kysymys vielä, älä karkaa. Miten ulkoministeriö reagoi vai reagoiko tähän meidän vetoomukseen? No he vastasivat olevansa tietoisia siitä, että Durbanin prosessi on alusta asti ollut hankala, mutta että Suomi haluaa olla sitoutunut rasismin vastaiseen taisteluun. Ja että siinä vaiheessa, kun he vastasivat mulle, he sanovat, että he harkitsevat tätä osallistumistaan. Sen jälkeen en ole kuullut heistä. Eli tilanne on auki. Mä otin itse asiassa netistä unwatch.org-osoitteesta, jossa tämä UN Watch-järjestö seuraa tätä Durbanin prosessia. Ja siellä tuore päivitys kertoo, että 19 maata on tällä hetkellä vetäytynyt tuosta Durbanin 20-vuotisjuhlakokouksesta. Nämä maat ovat Yhdysvallat, Australia, Kanada, Israel, Iso-Britannia, Unkari, Hollanti, Itävalta, Tšekin tasavalta, Saksa, Ranska, Bulgaria, Italia, Kroatia, Uusi-Seelanti, Kypros, Slovenia, Kreikka ja Slovakia. Eikö Suomi kuuluisi näiden maiden joukkoon? Lähettäkää Pekka Haavistolle terveisiä, ei siis tuonne Kangasalalle, vaan ulkoministeriöön. Tämä on niin iso kysymys, että mä olen itse aika pitkään tutkinut ja selvittänyt Suomen YK-käyttäytymistä. Ja ystävät, se mikä minua järkyttää on se, mitä mainittiin tuolla Suomen ja Israelin diplomaattisuhteiden 70-vuotisjuhlasta, mihin Sari Tanuskin viittasi näihin diplomaattisuhteiden 70 vuoteen. Siellä puhuttiin niin suomalaisten virkamiesten kuin diplomaattien ja Israelinkin suurlähettilään toimesta kehuttiin maamme erittäin hyviä suhteita. Hyvä. YK:ssa vuodesta 2015, YK:ssa ja sen alajärjestöissä on järjestetty 116 äänestystä, jossa Israelia on syytetty jostakin. Ensinnäkin se lukumäärä Israelia vastaan tehtyjen päätöslauselmaehdotusten suhteellisuudesta on täysin väärä, sillä Israel saa yli 80% kaikista syyttävistä päätöslauselmaehdotuksista, mitä YK:ssa tehdään osakseen. Ja se uutinen, tai en tiedä onko tämä uutinen, mutta voin kertoa teille sen, että näistä 116 äänestyksestä Suomi on pidättäytynyt 21% näistä äänestyksistä. Eli pistänyt päänsä pensaaseen ja halunnut sanoa, että meillä ei ole mielipidettä tähän asiaan. Siis 21% Suomi on pidättäytynyt äänestämästä. 79% äänestyksistä Suomi on äänestänyt Israelia vastaan. Ja jos me ynnäämme 21% plus 79%, me olemme 100%,
kertaakaan Suomi ei ole puolustanut Israelia missään päätöslauselma-äänestyksessä viimeisen 6 vuoden aikana, jolloin tätä tilastoa tämä UN Watch-järjestö on tehnyt. Ja tämä on hälyttävää, vai mitä, Sari? Ei vaan sanoissa, vaan myös teoissa. Tämä on Suomen ongelma. Suomi hoitaa diplomaattisen kielen, Suomi puhuu nätisti ja kauniisti, ja sitten kun pitäisi valita puoli, niin meidän rakas isänmaamme, sen ulkopoliittinen johto seisoo Sudanin, Jemenin, Libyan, Pohjois-Korean, Syyrian, Iranin, Irakin draftaamien, luonnostelemien päätöslauselmaehdotusten takana, jossa Israel tuomitaan mitä ihmeellisimmistä asioista. Tähän on tultava muutos. Eikö niin? No niin, mä odotin näitä raikuivia aplodeja. Mutta sitten, ja mennään eteenpäin. Tämä oli vähän varastettua aikaa tässä, mutta Eetel Salutski. Eetel on Elämän marssi ry:n hallituksen jäsen ja hän on myös Keren Kajemet Finland ry:n hallituksen puheenjohtaja. Ja tämä Keren Kajemet on yhtä kuin juutalainen kansallisrahasto, joka istuttaa puita ja metsiä ja muutenkin edistää israelilaista luontoa monilla tavoin. Mutta ymmärsinkö Eetel nyt oikein, että kun olemme siirtyneet vuoteen 5782, on kyseessä tämä Smita-vuosi, niin en tiedä, nyt on tietokilpailu. Kuka tietää, mitä Smita-vuosi tarkoittaa? Siellä on yksi isäntä käsi pystyssä ja siellä on muutamia. Jos tästä olisi jaettu palkintoja, niin olisit sen saanut, mutta Eetel kertoo varmaan nyt alkuun tämän Smita-vuoden merkityksiä, sitten kerrot sen, mitä olet kirjoittanut ja ehkä vähän muutakin. No niin, eli tähän Shnat Shmitahan se tarkoittaa siis sitä, että nyt tänä vuonna ei istuteta minkäänlaisia puita. Kuitenkin niin taimia kehitetään ja ne ovat niissä taimitarhoissa ja sitten kun tämä vuosi 5782 on käyty läpi, niin näitä taimia aletaan jälleen istuttaa. Eli tässä halutaan antaa luonnolle mahdollisuus levätä. Ja tämä Shnat Shmita tapahtuu aina joka 7. vuosi. Niin eikö ole myös näin, että siis tämä on kaiken viljelyksen sapattivuosi? Näin on. Näin, ole hyvä. No niin, sitten itse omaan osuuteni tässä. Hyvät marssille osallistujat, hyvät Israelin ystävät. Tämä on jälleen se vuoden aika, jolloin Elämänmarssi-yhdistys toteuttaa nimensä mukaisen marssinsa ilmaistakseen tukensa niin Israelin valtiolle kuin myös juutalaiselle kansalle. Tämä on myös ajankohta, jolloin YK:n yleiskokous kokoontuu New Yorkin päämajaan vuosittaisen istuntokauteensa, minkä aikana jäsenmaiden edustajat puhujakorokkeelta vuorotellen voivat ilmaista näkemyksensä niin maapallon tilasta kuin julistaa omia poliittisia mielipiteitään. Maapallon huomioon ollessa juuri tuossa yleiskokouksessa houkuttelevaa on järjestää jokin muu kansainvälinen kokoontuminen yleiskokouksen yhteyteen. Näin tapahtuu ensi viikolla, kun eri valtioiden korkeita edustajia on kutsuttu juhlistamaan Etelä-Afrikan Durbanissa pidetyn rasismin sekä muun syrjinnän vastaisen kokouksen 20-vuotista julkilausumaa. Sattumoisin tuo ristiriitojen merkeissä sujunut kokous päättyi juuri 3 päivää ennen Yhdysvaltoihin kohdistuneita terrori-iskuja. Hyvät ystävät, juutalaisena ja Israelin tukijana voin hyvällä syyllä ihmetellä, mitä juhlimisen arvoista tuolla Durbanin rasismin vastaisella kokouksella on, kun se muita ongelmia, kriisejä ja ihmisoikeusloukkauksia vältellen löysi ainoastaan yhden tuomittavaksi joutuneen valtion, Israelin.
Näin tuon demokratian vastaisten voimien kaappaaman kokouksen loppuasiakirjassa mainitaan vain yksi valtio sekä maapallon lukuisista selkkauksista vain yksi, Israelin ja palestiinalaisten välinen. Samalla kokous leimautui hyvin juutalaisvastaiseksi, kun juutalaisten kansallisuusaate, sionismi, samastettiin rasismiin. Siis kaikista maailman ongelmista silmäteräksi valikoitui Israel, joka ympärillään tapahtuvasta kiehunnasta huolimatta on Lähi-idässä kyennyt säilyttämään ainoana demokratiana ja oikeusvaltiona, missä ihmisoikeudet on tiukasti ankkuroitu lakeihin. Sen lisäksi Israel on ensimmäisten valtioiden joukossa esimerkillisesti osallistunut eri katastrofialueiden pelastus- ja raivaustöihin, puhumattakaan, että maa on auttanut naapurinsa, mutta vihollisensa, Syyrian sisällissodan jalkoihin jääneitä viattomia siviilejä. Valitettavasti tämä kaikki on YK:ssa ja sen alajärjestöissä haluttu sivuuttaa. Hyvät ystävät, Durbanin kokoontumisilla on ollut niin huono kaiku, että niitä on 2 vuosikymmenen aikana ennen tulevaa onnistuttu pitämään vain 3, ja myös niihin on liittynyt ristiriitoja sekä useiden valtioiden poisjäämistä. Kärjistyneessä ja radikalisoituneessa ilmapiirissä on odotettavissa, että tulevan kokouksen kaappaa tuo sama kyseenalainen enemmistö, joka ei itse voi kehua edustavansa kansanvaltaisia oikeusvaltioita tai puolustavansa tasa-arvoa tai vähemmistöjen oikeuksia. Kuten kokemus on osoittanut, niin YK:ssa ja sen alajärjestöissä tuo sama enemmistö päätyy lähes aina yhteiseen tuomittavaan ja boikotoitavaan, eli Israeliin. Siksi meitä on eri järjestöjä sekä yksityishenkilöitä, jotka ovat halunneet vedota Suomen valtiovaltaan, jotta Israelin kanssa ystävällisiä suhteita ylläpitävä maamme jättäytyisi tuosta kokouksesta pois. Itse en näe mitään syytä juhlia tuota piruntanssia Israelin ja juutalaisten ympärillä. Mielestäni Suomen ei tulisi osallistua tuohon kokoukseen, vaan tarkoin harkita, missä joukoissa maamme kansainvälisesti haluaa näyttäytyä. Tuota harkintaa ovat käyttäneet lukuisat valtiot, jotka ovat ilmoittaneet boikotoivansa tulevaa kokousta. Hyvät ystävät, ehdotan, että viestimme täältä Tampereelta kuuluisi selvänä ja ehdottomana: Suomi pois Durbanista! Suomi pois Durbanista! Israel tarvitsee meitä kaikkia. Kiitän lämpimästi, että olette täällä tänään tuomitsemassa juutalaisvastaisuuden ja osoittamassa tukenne Israelille. Kiitos. Kiitos Ethel Salutski. Me seisomme, Ethel, sinun ja sinun kansasi jäsenten rinnalla. Vai mitä? Tämän tapahtuman järjestäjänä on Elämänmarssi ry. Ja jos et vielä ole liittynyt yhdistykseemme, niin sinulla on aivan erinomainen mahdollisuus tehdä se aivan hetken kuluttua. Furun Heidi on täällä jossakin ja hänellä on ilmoittautumislomakkeita ja tulee tänne eteen. Ja nyt itse asiassa mä luulen, että meidän puheet on pidetty ja nyt on yhden seremoniallisen hetken vuoro. Saanko pyytää Sari Tanus sinut tänne ja Elämänmarssi ry:n puheenjohtajan Kari Teittisen. Luovutamme juhlallisin menoin lippujen väriset kukkaset. Näin, ja samalla pyydän kaikkien muidenkin puheenvuoron käyttäjien tulevan tänne eteen, ja nyt toivon, että otatte meistä paljon valokuvia. Tämä on nimittäin semmoinen luokkakuva, joka ei ihan äkkiä sitten ehkä toistukaan. Ja samalla voidaan musiikkia laittaa ja pikkuhiljaa sitten päästään täältä kotiin. Kiitos, että tulitte. Oli aivan mahtavaa nähdä näin paljon. Anna mennä vaan. Nimittäin nyt me lähdemme lennolle. Kuunnelkaa, mitä tuolta kuuluu. Evenu shalom, Evenu shalom,
Even Shalom.